portaisiin. Alusta alkamaan, mä saavun Valkamaan, ja myötä tuuliin nouseviin. Huivin jaloin juhla ruusuinkin, napin läpeen kuivunein. Kaikkia kelailin, join ja pelailin, osakkein ja panoksin. Juhla juoma pulla korkkaa, älä matka miestä morkkaa, sori vaan. Thank you.
Eikä toi viikkaan näin. Se oli hirveä. Otti tuolista. Ei se ottanut, mä oon jo tottunut.